Helsingissä halutaan kieltää niin sanottujen ilmastohaitallisten tuotteiden ja palveluiden ulkomainonta. Ja tämän aloitteen takana on Vasemmistoliiton Mai Kivelä. Hän on täällä vieraana. Hyvää huomenta. Selvitetään, mistä tässä aloitteessa on kysymys. Ja täällä kokoomuksen Otto Meri, myös Helsingin kaupungin valtuutettu. Lähdetään liikkeelle siitä, että Mai, kun teit tämän aloitteen siitä, että Helsingin kaupungin pitäisi kieltää ulkomainonta niin sanotuilta ilmastohaitallisilta tuotteilta, niin mikä tässä on tavoitteena? Joo, eli tässä on tavoite se, että kun Helsinki on hyvin sitoutunut ilmastotyöhön, me ollaan asetettu ilmastotavoitteita, tehty ilmasto-ohjelmaa, jopa julistettu ilmastohätätila, mutta ilmastotekoja tarvitaan vielä lisää. Ja kaupunkilaisten kulutus on yli puolet näistä kaupungin omista suorista päästöistä, ja sen takia ajattelen, että on myös tärkeää puuttua siihen niin kulutuksen ilmastopäästöihin. Mitä käytännössä, minkälaisia mainoksia se käytännössä tarkoittaisi nämä ilmastohaitalliset mainokset? Joo, no sehän on totta, että se ei ole mikään selkeä rajaus, mutta ei ole myöskään hyvän maun vastainen mainonta, tai esimerkiksi meillä on nyt jo Helsingin joukkoliikenteessä kielletty joukkoliikenteen vastaiset mainokset. Ja sekään ei ole välttämättä ihan selkeä rajaus, mutta tällainen voidaan tehdä ja se pitää tietenkin... Mutta voitko sanoa joitakin esimerkkejä, mitä ne voisi olla? Mä oon itse esimerkiksi tässä aloitteessa nostanut esiin lentoliikenteen, suoraan fossiiliteollisuuteen liittyvät tuotteet, esimerkiksi ruoka, joka on merkittävä kulutuksen osa-alue, niin eläinkunnan tuotteet. Mitä, Otto Meri, kannatatko tätä aloitetta? No kun mä tämän aloitteen ensimmäisen kerran luin, niin kyllä mulla tuli mieleen se, että onko tosiaan niin, että Helsinki nyt aikoo taistella ilmastonmuutosta vastaan kieltämällä HK-sinisen mainonnan. Mä näen, että me tarvitaan aitoja, konkreettisia toimenpiteitä meidän päästöjen vähentämiseksi, mutta että tämmöinen yritysten sananvapauteen kajoava toiminta niin ei ole sellainen tehokas ja aidosti vaikuttava toimenpide. Niin näetkö tässä, että tässä olisi ongelma se, juuri kun sanoit, että ei voi tehdä selkeää rajaa, niin asettaako se yritykset epätasa-arvoiseen asemaan siinä mielessä, että mihin, liha aiheuttaa päästöjä, mutta niin kaikki muukin ruoantuotanto, että missä kohtaa se kulkee se raja, mikä kielletään, mitä ei? No tässähän on siis kyse Helsingin kaupungin omista ulkomainospaikoista. Eli kaupunki ei voi kieltää kaikkea yritysmainontaa edes Helsingin alueella, ja siitähän tässä ei ole kyse, vaan siitä, että miten Helsinki omissa mainospaikoissa, minkälaisia ehtoja asetetaan näihin mainossopimuksiin. Ja niin kuin sanoin, niin meillä on jo esimerkiksi tällainen ehto, että joukkoliikenteen vastaista mainontaa ei haluta joukkoliikenteeseen, jolloin me halutaan kaupalliseen sopimukseen Helsingin ilmastotyötä tukeva ilmastonäkökulma huomioidaan. Eli käytännössä teen katsojille vielä selväksi, että Helsingin kaupunki vuokraa näitä ulkomainostiloja, jotka on semmoisia siis, mitä kadun varsissa on. Ja sitten sopimuksessa voitaisiin sanoa tälle taholle, joka sen vuokraa, että te ette saa tänne laittaa mainosta, joka on ilmastohaitallinen. Eli Otto, kysyn vielä tästä sananvapausasiasta, että onko se sinänsä sananvapauskysymys? Tämähän on sopimus kahden toimijan välillä. Joo, kyllä on. Mutta yritysten mainontaa suojaa myös sananvapaus. Ja ongelmahan tässä on se määrittely. Ja totta kai, jos me tehdään jotain tällaisia kieltoja, niin se pitäisi pystyä jotenkin tarkkarajaisesti määrittelemään, että mikä nyt on sitä ilmastohaitallista ja mikä ei. Sitten toisaalta täytyy nähdä, että on tässä vaarana esimerkiksi se, että meidän mainosmyyntitulot laskee. Ja näillä tuloilla me rahoitetaan tällä hetkellä meidän koulutusta, sosiaali- ja terveydenhuoltoa ja näin. Että kyllä mä pelkään, että tässä nyt isosti sahataan omaa jalkaa tällä toimella. Mutta uskotko kuitenkin, jos tässä tavoitteena on tämä ilmastotyö ja ilmastonmuutoksen hillitseminen, että tällä olisi sellainen vaikutus? Se tosiaan saisi aikaan sitä, mitä tavoitellaan. No niin kuin Mai tässä totesi, tämä koskee vain hänet hyvin rajattuja mainospaikkoja Helsingissä, että jatkossakin Finnair ja HK pystyisi mainostamaan sitten kaikkialla muualla kaupungissa, että eihän sinänsä, vaikka tämä aloite menisi läpi, niin mä en usko, että se vaikutus on kovin suuri. Samat mainokset me edelleen nähdään, jolloin sitten on mielestäni aiheellista kysyä, että tarvitaanko tämmöistä lähinnä näennäistä aloitetta mihinkään. Mitä sanot tähän, että se kuitenkin sitten niitä samoja mainoksia olisi ympäriinsä kaikkialla muualla? No kyllä mä ajattelen, että Helsingin kaupunki on suuri mainospaikkojen omistaja ja on epäloogista, että me keräisimme rahaa meidän omien ilmastotavoitteiden vastaisella mainonnalla. Ja kaupunki on sitoutunut ilmastotyöhön. Kulutuksella on merkittävä
ilmastovaikutus. Ja jos me halutaan puuttua jollain tavalla kulutuksen päästöihin, niin mainonnan rajaaminen on oikeastaan yksi niin kuin pehmeimpiä keinoja siihen. Mutta miten suuren uskot tosiaan olevan nyt tämän ilmastovaikutuksen sillä, että tämä menisi läpi? Ja tosiaan siellä ei sitten saisi olla näissä Helsingin kaupungin paikoissa näitä mainoksia, niin kuinka suuri se vaikutus todella olisi? No kyllä mä uskon, että sillä on vaikutus. Että se ei ole varmasti kaupungin merkittävin ilmastopäätös, mutta selvää on se, että me tarvitaan monia keinoja. Mikään yksittäinen keino ei ole riittävä ilmastotyössä. Me tarvitaan monia erilaisia keinoja. Ja tällainen niin kuin mainontaan vaikuttaminen, mä ajattelen, että sillä on myös positiivinen ohjausvaikutus. Se antaa aika vahvan signaalin siitä, että minkälainen on kestävää yritystoimintaa ja tällä tavalla niin kuin kaupunki voi myös sitten tukea sitä. Ja ihmisethän, mainonta on vaikuttavaa, eihän siihen muuten käytettäisi niin paljon rahaa, jolloin on ihan selvää, että se vaikuttaa sitten myös osittain kulutuspäätöksiin. No Otto, jos tämä ei sinun mielestä ole oikea tapa vähentää esimerkiksi lihantuotantoa tai mitä nyt on ilmastohaitallisia, niin mikä sitten olisi? Pitääkö niitä ylipäänsä vähentää? Pitää, mutta mä mietin tätä tilannetta, että jos mä Sörnäisten rautatiellä odotan bussia ja sitten siitä bussikatoksesta on se Toyota Jariksen mainos vedetty pois, koska se on ilmastohaitallinen, mutta siinä vieressä Hanasaaren kivihiilivoimalaitos täyttä häkää, polttaa kivihiiltä ja aiheuttaa niitä päästöjä, niin onhan tässä nyt siis iso epäsuhta. Meillä on hyvä ilmastotoimien hillitsemiseksi tähtävä hiilineutraalisuusohjelma Helsingissä, jossa puututaan niihin kahteen suurimpaan päästöjä aiheuttavaan toimintaan. Niitä on energiantuotanto ja liikenne. Näihin puuttumalla me Helsingissä niitä päästöjä vähennetään. Että tämmöinen mun mielestä näennäinen toimenpide voi kääntyä itseä vastaan, kun nämä aidot vaikuttavat toimenpiteet ikään kuin menettää sen uskottavuutensa ja ihmisten käsitys tästä tulee semmoiseksi, että nytkö tässä täytyy kaikkeen puuttua. Että tehdään niitä vaikuttavia toimenpiteitä ja tämmöinen näpertely jätetään vähän vähemmälle, jossa on näitä aitoja tulkintaongelmia ja kaupungin tuloja vähentäviä vaikutuksia. Itse asiassahan Helsingin ilmasto-ohjelmassa nimenomaan todetaan, että nämä kulutusperäiset päästöt on yli kaksinkertaiset verrattuna kaupungin omiin suoriin päästöihin. Eli se on merkittävä osuus. Ja Helsingin ilmasto-ohjelmassa myös todetaan, että sinne on otettu joitain kulutukseen vaikuttavia toimenpiteitä juuri sen takia, että kaupunki näkee, että on tärkeää ja merkittävää vaikuttaa myös kulutukseen. Näetkö, minkälainen vaikutus tällä olisi kansantalouteen? No, toki Helsinki vuokraa mainostiloja sen takia osittain, että siitä saadaan tuloja. Mutta Helsinginhän periaatteessa ei olisi mikään pakko edes vuokrata ulkomainontaan kaupunkitilaa. Eli se on niin kuin poliittisesti johdetussa kaupungissa, se on poliittinen päätös lopulta, että onko meillä ylipäänsä ulkomainoksia. Ja itse näen, että koska ilmastokysymys on niin merkittävä yhteiskunnallinen asia, niin on tärkeää, että myös mainontaa tarkastellaan kriittisesti tästä ilmastonäkökulmasta. Olisiko se oikeudenmukaisempaa, että siellä olisi sitten mainoksia ollenkaan? Sehän vähentäisi kulutusta vielä enemmän. No se olisi ainakin selkeämpää ja helpompaa toki, koska niin kuin puhuttiin, niin se rajaus ei ole mitenkään yksinkertaista ja tällä hetkellä suuri osa meidän kulutuksesta on aika kestämätöntä. Eli ylipäätään niin kuin ylikulutus on ongelma. Ja mä ajattelen ehkä alueellisesti, että on hyvä, että nimenomaan kun vauraus keskittyy kaupunkeihin, rikkaat kuluttavat enemmän, niin on hyvä sitten myös näin helsinkiläisenä ihan itsekriittisesti tarkastella sitä, että onko sellainen kaupunkilainen elämäntapa, johon mahdollisesti voi kuulua viikonloppu, lentomatkat ja tällaiset, niin onko se kestävää? Ja ehkä näihinkin kysymyksiin pitää puuttua. Otto lyhyesti vielä. Tähän mainonnan kieltämiseen, siis mainonta tuo meille tuloja ja sillä me rahoitetaan niitä kaupungin toimintoja, joita on koulutus, sosiaali- terveydenhuolto, kulttuuri ja vapaa-aika. En voi hyväksyä, että tätä mainontaa rajoitettaisiin. Ei sitä huvikseen siellä katukuvassa ole. Ja sitten mitä taas tulee siihen niin kuin kulutuksen ohjaamiseen, totta kai me päätöksillä vaikutetaan kulutukseen, mutta tämä mainonta ei se vaikuta siihen kulutukseen, vaan miten ne tuotteet tuotetaan, miten ne palvelut tuotetaan. Siihen puuttumalla me niitä päästöjä vähennetään. Tämä mainontan kieltäminen ei tule ratkaisemaan tätä ongelmaa. Kiitoksia teille. Tämä etenee joka tapauksessa Helsingin kaupunginvaltuustossa ja siitä äänestetään jossain vaiheessa. Kello tulee nyt 7:30 tähän